Huomenta päivää. Lähdetään tästä nipsutteluhommiin taas. Täällä on mukava märkä keli, niin katsotaan kuinka me selvitään siellä hangen keskellä. Me otetaan mukaan tällä kertaa. No niin. Lähdetään dallailemaan tonne koneelle päin. Täällä on aika märkää on kyllä nyt. Katsotaan. Siinä niitä nippuja olisi. Toivotaan nyt, ettei kauheasti saada lunta päälle, että löytyy noin pienimmätkin nyssäkät sitten vielä. Täällähän se kopelko jo odottelee. Katsotaan lähteekö se nykkäämään. Mulla on kyllä autolavalla uudet akut siihen, mutta en oo vielä jaksanut ajella tonne parkkikselle ja vaihtaa. Peri pois. Mitenkään. Ville. Itsessäänkin vähän keskittyä.
parisen päivää tätä oon tehnyt tätä ja tokan päivän sai tehdä ihan ettei mikään hajonnu. Ja se siitä sitten lähtee. Ei vaan oikein juttu irtoa näin aamutuimaan. Kaikki on vähän kankeeta ja maanantaipäivä viikonlopun jälkeen. Ei oo ehkä pirteimmillään tässä.
tämä, niin... Otetaan nyt tääkin tästä talteen. Tässä käänny häviä puustoon. Jos tästä nyt jotain sais jäämään kasvaan. Eiköhän siinä nyt ollut vähäks aikaa nipsuttelemista, niin katsotaan, jos mä otan vaikka vähän lisää täältä sitten vielä videoon. Ei se näin maanantai-aamusta oikein toi juttu lähde. Katellaan sitten. Myöhemmin lisää. Se on Martti.